Vastuullisuudesta ja vastuuviestinnästä puhutaan tänä päivänä jo aika paljon, mutta ehkä piirun verran vielä puhutaan enemmän kuin varsinaisesti tehdään, mutta se ei ole huono juttu. Se on ihan hyvä, että puhutaan. Sanat on myös tekoja. Ne luo kulttuuria. Ne pohjustaa sitä maaperää tulevaisuuden vastuutekemiselle ja sen yleistymiselle. Eli jatketaan vaan keskustelua ja yksi keskusteluympäristö on LinkedInin vastuulliset viestijät-ryhmä. Tervetuloa sinne. Vastuuviestinnässä mun mielestä enemmän voisi olla kerrontaa fiksusta bisneksestä. Eli perinteisesti vastuuviestintä ja vastuutyö on ollut jonkun verran hyväntekeväisyyskeskeistä, mutta musta olisi hyvä, jos vastuullisuus asettuisi bisneksen ytimeen ja mietittäisi sitä ja kerrottaisi siitä, miten itse liiketoiminnassa voidaan huomioida ilmasto, ympäristö, ihmiset ja kestävä talous. Vastuuviestinnän saralla tehdään jo nyt paljon raportteja ja se on tietenkin tosi hyvä juttu. Mutta paljon niistä sisällöistä, mitä raporteista ja verkkosivuillakin löytyy, jää ehkä vähän piiloon tai hyödyntämättä. Eli mun mielestä verkossa, somessa, blogeissa, tiedotteissa voisi vieläkin enemmän hyödyntää näitä tärkeitä sisältöjä, miettiä, että miten ne aiheet puhuttelee kohderyhmiä eri kanavissa. Tuntuu välillä, että ihan kuin yritykset pelkäisivät nostaa vastuuaiheita sieltä verkosta someen. Ja mulla on sellainen kokemus, että ihmiset haluaa kiinnittyä hyvään, ja silloin tällaiset vastuullisesta tekemisestä kertovat aiheet resonoi todella hyvin, kun ihmiset saa kuulla niistä. Joten siinä olisi vielä semmoinen niin kuin kehityksen paikka. Vastuuviestinnän yksi semmoinen keskeinen haaste mun mielestä on se, että sitä vaivaa sellainen tietynlainen innottomuus. Tuntuu, kun ajateltaisiin, että vastuuviestinnästä ei saa innostua, että se on niin vakava aihe, että se jotenkin kärsii siitä, että siitä innostutaan. Mun mielestä se ei pidä paikkaansa. Mun mielestä innostuminen on se energia, joka vie tätäkin asiaa eteenpäin. Ja se auttaa myös oivalluttamaan. Joskus vastuuaiheet on tosi laajoja ja vaikeasti tarinoiksi taipuvia. Esimerkiksi asumisolosuhteiden hallinta on iso alue. Ja se ei heti näytä siltä, että siitä saa hirveän hyvän tarinan tai edes tiedotetta. Mutta jos katsoo tarkemmin ja vaikka vähän innostuukin, niin sieltä voi löytyä semmoinen asia kuin IoT-anturi, asumisolosuhteiden anturi. Ja silloin siinä onkin käsillä jo sellainen aihe, joka taipuu helpommin tiedotteeksi tai uutisotsikoksi tai blogiksi. Ja siitä saa mun mielestä siitä pitää innostua. Eli vastuuviestinnästä saa mielellään innostua.